No niin, se olisi kauppakassivideoa Seinäjoen Minimanista. Katsotaan mitä tuli ostettua, mutta aloitetaan täällä. Rikki oli mukana reissus, niin iski nälkä. Käytiin samalla lenkillä, niin nyt on ruokatauko. Mutta katsotaan mitä se kaupassa tuli tossia ostettua. No, niin, ja sunnuntaita eletähän tänään. Näytin varmaan viime videollakin, että on tämä uusi suunto vitosen kello, kun vanha Polarista meni nappi rikki, niin siinä ei sitten mitään niinku treenejä saanut päälle tai mitään enää, niin nyt on sitten uusi kello. Ihan okosti toiminut, mutta aloitetaan kauppakassista nyt. Siitä. Lohipasta. Tämmönen. Täksi päiväksi ruuaksi siitä -30 sain. Sitten kaksi paprikaa. Nää oli 2 euroa kilo. Sitten mä otin kaksi kurkkua. Ei ollut Seinäjokista kurkkua vaihtoehtona, niin joutui ottamaan rantaruottalasta. Noin. Sitten aamusmoothiehen Sianin siemeniä. Sitten, mikä on kans vakiotuotteeksi tullut, niin pinatti ohu kaasia. Tää oli euron. Sitten 2 porootaa. Raikkua siitä. Sitten käsisaippuaksi tämmöstä. Näitä täyttöpusseja on hyviä tietenkin ostaa, kun mitä näillä pumppupulloilla tekee, kun niitä muutenkin on tarpeeksi. Niin ostaa tuo, niin laittaa tästä osa ja sitten vähän aina laimentaa sitten. Että joku puoleen väliin asti laittaa ja sitten laimentaa lopun vedellä, niin tämä on aika riittoisa tavara. Sitten riisipiirakkoja. Tämä oli euron. Sitten tällaista tukkasaippua. Nyt kun vähän alkaa kylmenemään, niin kuivuu iho, niin mennään hilseilläkin sitten. Niin otin tätä, jos tämä nyt vähän rauhoittaisi tuota päänahkaa, ettei niin hilseilisi. Sitten rypsiöljyä. Sitä tullaan käytetty jo paistamiseen sitten. Mä vähän laitan joskus tuohon Rikin ruokahan siitä, niin saa sitten Rikikin omenkaan 3 ja sellaisia. Sitten jäätelyä. Oi. 2 purkkapussia. Airvessia tuttuun tapaan. Sitten tämmöstä nyhtökauraa. Sitten 2 suklaalevyä. Näiden olisi pitänyt olla 4,50, mutta mä luin siitä, että tämä nyt siinä ainakin oli, mutta en tiedä, olisiko tätä makua sitten ollut. Luultavasti ei, että kosti 2 eri, niin näissä tuli vähän hintavammaksi. Muuten olisi 4,50 tullut ja täällä kun Minimanissa ei ole sovellusta, niin tulee tämä kuitti sitten aina. Niin siinä on vähän noita hintoja sitten. Ja ostoksessa maksoi 46,27 €. Täällä on eilistä mutakakkuakin. Pikkasen liikaa oli uunissa. Kyllä tää niinku vielä semmoista niinku motaseeksi jäi, mutta tuossa on vähän vähemmän aikaa olla, että kyllä tää pitää laittaa vähän jäätelöä kaveriksi, niin menee sitten. Katsotaan tätä rikipoikaa vielä täältä, kun se ilmoitti, että se nyt päiväruuan söi, että nyt pitäisi sitten saada keksiä.
Ole hyvä. Onko sulla keksi siellä, onko? Mitä? Tää mun tulla syömään se sulta. Roskis, roskis vaan. Ei muuta kuin... Hyvää viikkoa kaikille ja kattellahan taas joskus lisää. Moi moi!